niet op mijn haar zit daarna. He's in the building. Se on jännä, kun se sillä lailla oikein nopeasti sinä, että... Ei malta oota. Lauri on aloittanut eilen. Olli oli metsurina. Katsotti ne nimet ja mä kirjoitin paperille. Oh. Jonna kirjoitti ylös ne nimet. Kiitoksia paljon. Joo, kiitoksia. Tässä lähdetään taitoksen puolelle. Vielä sille, että ne liikkuu siellä sun täällä. Mitä? Ota se kamera pois. On siis, on Laurillakin on neuleja lankaa, Esko. Kyllä hyvä. Tietysti sä paljon hyvin pätkiä. Kyllä. Hienoa, että on näin paljon ihmisiä, jotka on kiinnostuneita tatuoinneista. No, ne on aika vaikeita. Sitten old school ja new school. Aikuisista sitä lapsille jo vähän niinku vanhemmille tämmöstä päättelyä ja ymmärtämistä. Katsotaanko muu? Mäkin haluan kahvii! Sitten sellasen pupun, joka roikkuu otsalle. Mitä vittua? Kainalot on ihan korvasia, mä en voi pitää niitä. Ahaa! Ja sun voi. Voi ei. 5 minuuttia kun ne meni, niin tulet hakemaan. Sanoa se.